Morjesta päivää ja oikein hyvää tiistaita, 8. päivä ja helmikuut mennään ja täällä mä oon tehnyt monta sarjaa ja nyt mä tulin tuohon 105 kiloa, että aina tuossa taloyhtiön penkissä vähän, tai penkissä siis, joo penkkipunnerukset tuossa, penkkitanko on vähän liian lyhyt, että pitäisi tilaa tuommoinen 2-metrinen, että toi on varmaan joku 170, niin tuo alkaa tulee täyteen, kun panee pakkaa, niin nytkin mulla on tuossa 105 kiloa, niin kuin huomaatte. Niin mä saadaan lukkoja sinne pään kiinni. Se on ihan siellä. Sanotaan, kun mä lyön raudat takas tuohon tangolle, kun mä oon ottanut penkkiä tämän 105 kiloa, niin mä luulen, että se putoaa, kun ei sinne saa noita varmistimia, tai siis noita lukkoja tälle päin. Mutta ei se mitään, pääsee treenaan. Mutta tosiaan tuo tanko pitää. Se pitää saada isompi, pidempi, niin sit örkki. Sit örkki. Ei mitään, mä otan tässä vähän yhtä sarjaa lisää. Ne ei putonut sieltä. Hei, hyvää tiistailtaa kaikille. Moro.